Hyvää huomenta, hyvät suorien lähetystön ystävät, ja tervetuloa seuraamaan pääministerin kyselytunti. Hyvää huomenta, herra pääministeri. Hyvää huomenta. Alkuun tämmöinen epävirallinen kysymys. Mitä te teitte tänä aamuna? No minä heräsin normaalisti 5.30 ja lähdin viemään koiria. Tuli puhelu, puolustusministeri soitti, että hänen vaimonsa on kärähtänyt ratista viime yönä ja putkassa oli ilman rahaa ja mitään, niin hain hänet pois ja sitten vein sen rouvan kotiin nukkumaan, että äijästä ei ollut tietoa missään. Niin. Käydään tuolle sohville istuu, niin se on vähän mukavampaa. Jatketaan keskustelua. Nythän on viime aikoina vellonut keskustelu voimakkaasti siitä, että pitäisikö Suomen liittyä EUn puolustusytimeen. Ja toisaalta taas siis pitäisikö Suomen liittyä NATOon. Missä tällä hetkellä velloo tämä keskustelu? Paskaa, ketä tommonen kiinnostaa täällä? Ei se varmaan kyllä ketään. Brysselissä oltiin, meitä oli siinä Salovaaran Pertti, eli Pertti Salovaara ja Alatalon Miksa, Halmeen Topi ja Juhantalo ja Peruskoni. Peruskoni sen taisi sen ässän vetää sitten hihasta siinä lopussa ja sanoi, että kokonaan 5 vuoden siellä Suomelta armeija pois, että liitytään ilman muuta NATO ja tänne tulee norjalaiset joukot. Niin. Nehän on hyviä hiihtää niin ja lunkia sakkia. Niin. Loppuun sitten semmoinen, hyvä herra pääministeri, semmoinen kevennyt kysymys. Mitä te teette tämän haastattelun jälkeen? No minä lähden mökille puutalkoisiin. Noniin. Että siellä olisi ollut demareitten miesjaosto olisi lähdössä tänään pikkukoneella. Tallinna sanovat, että täällä ei oikein pysty puuhastelemaan enää, että siellä Tallinnassa on hyvä puuhastella. Mieli olisi tehnyt lähteä mukaan, että varmasti hieno reissu.